Lämpimän, kesäisen, komean, mahtavan, upean maanantain testipenkissä Pirkan salamikiviuunikiekko. Stenugzbizzatsdjudjudjudjats. Joo, siellä nimimerkki, mikähän tämä nyt oli, V. V. Oster, joku V. Oster juttu oli laittanut toiveen pyynnön, voisiko se Gale testailla tosissaan tämän Pirkan salami kiviuunipizza tai pepperoni salami. Pepperoni salami. Joo, hedelmäjuusto, pepperoni salami. Tämä se todennäköisesti on. En minä ainakaan muuta tämmöisiä löytänyt. Siinähän se olisi. Tulisikohan tästä näin hyvä kuva. Eiköhän siitä tule. Ventatkaapas pieni hetki. Katsotkaa lähikuvaa siitä. Onko tuttu ääni? Mä tein täällä pieniä kirurgisia toimenpiteitä tälle pizzalle. Kyllä on pihalla taas aika aurinkoinen ja lämmin päivä. Melkoisen vilpoista kraanavettä sitten tuopillinen ruokajuomaksi. Mikäs sen oli tämä nimimerkki tällä henkilöllä, joka pyysi? Oliko se V. Oster? Se Oster Manni, kun mikähän se oli? No, eni vei ja veni ei. Siinähän sitä, ei kun maistelemaan. Pirkan salami kiviuunipizzaa. Siinä kommentissa taisi vielä olla, että älä polta pohjaa ja se on 5/5, kun huomaat pehmeyden, pizzan, oliko se pizzapohjan pehmeyden vai mitenköhän siinä oli. Itse asiassa tää pohja. Reunat on itsessään rapsakat. Pohja on oikeasti semmoinen, miten mä sanoisin, kuohkean pehmeän hyvä. On. Kyllä vain. Tämähän toimii. Ai että. Kylläpä on hyvä. Jaha. Sinne on yksi
beberoni, salami, salami, beberoni lähtenyt karkuun, tai melkein puolikas, vähän yli puolikas. Joo. Kyllä täytyy yhtyä nyt V. Oster nimimerkin kommenttiin. Toimii. Toimii todellakin hyvin. Arvosanaksi Pirkan salami kiviuuni kiekolle. Kyllä minä kuulkaapas latasen ihan femma kautta femma. Tää on todella hyvää. Ja pohja on semmonen todellakin pehmeä, kuohkea. Olikohan tää makso? Olisiko jotain pari euron luokkaa suurin piirtein. Ostin paljon muutakin, niin ei nyt jää nyt mieleen, että paljonko tälle jäi hintaa. Kyllä on todella hyvä. No niin, minäpä rupean tässä syöpöttelemään nämä loput sliceit ja sitten pääsee pakkailemaan hieman pienempään kokoon tätä pätkää ja laittamaan sinne YouTubeen. Toivottelen kaikille mukavaa ja lämmintä aurinkoista maanantain jatkoa. Ja näin päin poikkein. Murr!